joukkovoima on jatkanut toimintaa eri paikkakunnilla ja joukkovoima pääkaupunkiseutu on puuhaillut tämmöistä pienimuotoista opintotoimintaa eri teemoista YK:n päivinä tässä. Syksyn aikana aloitettiin ikäihmisten päivästä, sitten oli YK:n päivänä ja nyt on tämä tilaisuus ja sitten tämän jälkeen vielä 3.12. on YK vammaisten päivä, jolloin meillä on tilaisuus Kinakorin palvelukeskuksessa. Anna Tilli, lastentarhanopettaja Vantaalta ja kuulun tähän vain kaksi kättä työryhmään, joka vastustaa näitä hallituksen suunnittelemia leikkauksia varhaiskasvatukseen. Pistän tästä pientä tiivistelmää eteenpäin, mistä voitte tutustua näihin asioihin, mitä juttelen. Tehdään vaikka muistiinpanoja, jos siltä tuntuu. Ajattelin nyt aloittaa ihan tuolla varhaiskasvatuksen merkityksellä ja sillä, että miten se nyt eroaa ulkomailla sekä Suomessa. Ja ulkomaillahan varhaiskasvatusta arvostetaan laajaltikin ja sitä tarjotaan lapsille ihan ilmaiseksi. Sen laadusta vastaavat korkeakoulutetut opettajat. Suomen hallitus haluaa nyt, tuntuu haluavan nyt laskea suomalaisten lasten varhaiskasvatuksen tasoa sillä tavalla, että meillähän se ei todellakaan ole maksutonta. Ja meilläkin niitä opettajia on, mutta ei läheskään siinä määrin, mitä esimerkiksi naapurimaassa Suomessa. Ruotsissa. Ruotsissa. Ja suomalaisista lapsista noin 75% vaan osallistuu varhaiskasvatukseen, kun muissa OECD-maissa luku on jo yli 90%. Ja tuossa äsken katselin Kansaneläkelaitoksen sivuilta. Siellä oli blogissa joku määrä, minkä verran lapsia osallistuu Pohjoismaissa varhaiskasvatukseen, ja Suomi meni siellä ihan matalalla rimalla. Eli varhaiskasvatuksen merkityksestä, niin päiväkodeissa tapahtuu suurin osa varhaiskasvatuksesta. Siellä lapset oppivat leikkimällä. Ja ehkä se kuva, mikä siitä päiväkodeista onkin, on se, että lapset vain leikkivät siellä. Niin he tekevätkin, mutta leikkimällä lapsi oppii. Ja leikkiessään lapsi voi oppia niitä sosiaalisia taitoja, ryhmässä toimimisen taitoja, kieli kehittyy, kaikenlaisia muita taitoja, mitkä sitten vaikuttavat siihen, että varhaiskasvatus pystyy tasaamaan lasten eroja, koska se tukee lapsia heidän kouluvalmiuksissaan. Ja jo valtion tasollakin on todettu varhaiskasvatuksen merkityksellisyys. Uutisissa on paljon puhuttukin talousnobelisti James Heckmanista, mikä on laskenut, että varhaiskasvatus tuottaa 7-kertaisen tuoton. Eli siihen todella kannattaisi panostaa, ei leikata. Ja millä tavalla se hallitus sitten leikkaa varhaiskasvatuksesta? Niin. Ensimmäiseksi rajataan sitä oikeutta osallistua varhaiskasvatukseen. Siihen ei enää kuka tahansa pääsekään kokopäiväiseksi osallistumaan, vaan jokaisella on nyt oikeus siihen 20 tuntiin viikossa, eli 4 tuntia päivässä. Ja tämä asettaa lapset hyvinkin epätasa-arvoiseen asemaan. Ja kun just puhuttiin tästä YK-sopimuksesta, niin siinä kyllä mainitaan ihan, että lasta ei saa asettaa eriarvoiseen asemaan vanhempaan liittyvän syyn vuoksi. Sitähän tämä just on. Liittyykö sitten näihin, mitä on puhuttu, latteäideistä, jotka ilmeisesti vievät lapsensa päiväkotiin sillä aikaa, kun itse lorvivat kotona? Siitäkö tämä on lähtöisin? Mutta ne äidit on harvassa. Sen sijaan niitä äitejä, jotka vievät lapsensa päiväkotiin varhaiskasvatusta saamaan, niitä on vähän enemmän, jotka haluavat hengähtää päivän aikana, jotta jaksavat, voivat olla masentuneita tai muulla tavoin pahoinvoivia. Heitä löytyy. Ja lastensuojelun ensimmäinen tärkein tukitoimi onkin nimenomaan varhaiskasvatus. Ja nämä äidit, jotka sitten pitävät sen, tai vanhemmat, jotka pitävät sen lapsen 10 tuntia siellä varhaiskasvatuksessa, vaikka itse ovat kotona, niin kyllä siihen yleensä on ihan hyvä syy. Ja
siinä tapauksessa, jos äiti sen 10 tuntia, tai vanhempi korjaan anteeksi, pitää, niin tämä on oma mun henkilökohtainen mielipide, niin kyllä se lapsen varmasti on parempi silloin ollakin siellä päiväkodissa kuin väsyneen tai ahdistuneen ja muuten pahoinvoivan äidin kanssa kotona vanhemman. Ja sitten esimerkiksi synnytyksen jälkeinen masennus tai rankka ajanjakso avioeron jälkeen, äkillinen sairastuminen tai työttömyys. Onko nämä hallitukselle ihan uusia termejä, koska just näiden perheiden lapsilta leikataan sitä oikeutta osallistua varhaiskasvatukseen. Näiden vanhempien pitäisi pystyä hakemaan sille lapselle sitä oikeutta laajempaan varhaiskasvatukseen kertomalla näistä omista tunnelmistaan ja vaikeuksistaan ihan tuntemattomille aikuisille siellä päiväkodeissa, jotta lapsi voisi saada oikeuden olla pidempään siellä varhaiskasvatuksessa. Ei kuulosta kovin houkuttelevalta omasta mielestä. No, moni vanhempi haluaa lapselleen parempaa kuin mitä itsellään on. Esimerkiksi he vievät lapsensa päiväkotiin, jotta lapsella olisi mahdollisuus oppia siellä niitä tietoja ja taitoja, joita kotona ei mahdollisesti ole resursseja opettaa. Päiväkotien henkilökunta on koulutettua ja he tietävät, tunnistavat lapsen kykyjä ja tuen tarpeita, pystyvät tukemaan lasta niissä. Varhaiskasvatus ei kuitenkaan millään tapaa poissulje sitä kotikasvatuksen merkitystä. Ei missään nimessä, vaan ne on molemmat ihan yhtä arvokkaita. Mutta kuitenkin on olemassa niitä perheitä ja niitä tilanteita, joissa varhaiskasvatus on tärkeää, koska se kotikasvatus ei aina riitä. Just tuossa pöydässä puhuttiin, että kuinka erityistä tukea tarvitsevien lasten määrä on jatkuvassa kasvussa. On ollut jo pitkään. Ja jokaisessa päiväkodin lapsiryhmässä on näitä tukea tarvitsevia lapsia. Esimerkiksi leikkitaitojen puutetta, motorisia ongelmia, itsehillinnässä voi olla ongelmia sekä keskittymiskyvyssä. Niillä lapsilla, joilla on jo todettu tämä erityisen tuen tarve, joilla on ehkä jo se lääkärin antama diagnoosi, niillä kyllä säilyy oikeus laajempaan varhaiskasvatukseen, mutta mun huoli ulottuu nyt niihin lapsiin, joilla ei ole vielä mitään diagnosoitu, joilla ei ole vielä mitään erityistä tukea, mutta ne ovat sillä harmaalla huolenvyöhykkeellä, kun jo epäillään, että jotain voi olla vialla. Kuka silloin määrittelee heidän oikeuden saada laajempaa varhaiskasvatusta? Ne ketkä, no, kun asiasta kerrotaan vanhemmille, niin asiahan voi olla heille hyvin arka. Eivät ehkä halua hyväksyäkään semmoista ajatusta, että jotain voisi nyt olla vialla ja tarvittaisi enempi tukea. Vanhemmat ei ehkä näe mitään ongelmaa, koska kyllähän lapsi toimii eri tavalla isossa lapsiryhmässä kuin sitten kotona muutaman tutun turvallisen aikuisen kanssa. Henkilökunta päiväkodeissa vaihtelee aika paljon. Ryhmäkin saattaa lapsella vaihtua. Ja sitten tietysti nyt siinä on sitten se 23 muutakin lasta vaatimassa huomiota. Että onko henkilökunnalla sitten resursseja huomioida ja auttaa lasta saamaan niitä, sitä tukea, mitä hän ansaitsisi ja tarvisi. Lapsihan on sen 4 tuntia päivässä kyllä päiväkodissa, mutta kun ajattelee sitä pienryhmätoimintaa, missä lasta on helppo tukea ja havainnoida, niin se aika on kuitenkin vain 1/4 siitä ajasta, mitä lapsi siellä varhaiskasvatuksessa viettää, ja se on aika lyhyt aika. No toisekseen lisätään lapsia ryhmiin. Eli sen lisäksi, että hallitus, niin kuin äsken jo puhuin, rajoittaa tätä varhaiskasvatuksen osallistumista ja ryhmien lapsiluku kasvaa, niin kuin tuosta tiivistelmästä voi lukea, niin osapäiväisiä lapsia saa yhdellä aikuisella olla 13. Ja sitten kun sitä oikeutta rajataan, niin tietysti osapäiväisten lasten
määrä myös kasvaa, mutta sen lisäksi hallitus haluaa myös lisätä kokopäiväisten lasten aikaa, lasten määrään. Herää kysymys, että keitä asiantuntijoita hallitus on silloin kuullut, jos se voi päättää tällä tavalla, mikä on ihan vastoin lapsen etua. Koska kaikkien tutkijoiden ja tutkimusten asiantuntijoiden mukaan isossa lapsiryhmässä toimiminen lisää esimerkiksi lapsen stressiä. Ja mitä isompi ryhmä, sitä enempi stressiä, sitä kauemmin se stressi kestää. Lasten kortisolitasot saattaa olla vielä kotiin päästyäkin koholla. Ja mitä pidempi aikaista se stressi on, sitä enemmän se muovaa niiden lasten aivoja. Sen lisäksi tietysti meluhaitat, mikä on esimerkiksi varhaiskasvattajan ammattitauti, heikentynyt kuulo. Lapsille tietysti keskittymisvaikeudet lisääntyy. Sosiaalisten kontaktien määrä on aika hurja. Perusturvallisuus ihan sekä se perusluottamus. Lapsilla kestää aikansa saada luottaa, oppia luottamaan niihin aikuisiin, mitä siellä päiväkodeissa on. Ja kun siellä sairastetaan, myös henkilökunta sairastaa ja henkilökunta vaihtuu. Tämä sairastuminen vaikuttaa tietysti myös vanhempiin, koska se lisää vanhempien poissaoloa töistä. No, henkilökuntavaikutuksia tietysti tulee myös. Työolot ei ole hirveän mukavia. Palkkaus on aika heikko. Lisäksi tuli sitten tämä sairaskarenssi, mitä nyt ollaan sitten onneksi harkitsemassa uudelleen, mutta ei näillä palkoilla hirveästi jäädä kotiin sairastamaan. Lisäksi tulee työsarkaa lisää, koska lapset lisääntyy. Lomista lyhennetään, eli suoraan sanottuna palkka laskee. Samoin kun ne arkipyhät muutetaan työpäiviksi, niin palkka laskee. Ihan kyllä arvostan näitä kaikkia meidän motivoituneita ja lapsille omistuneita varhaiskasvattajia täydellä sydämellä, kun jaksavat työtä laadukkaasti tehdä. Ja harvittaa, että meidän Suomen hallitus ei heitä arvosta. Ja tuossa lopussa, tiivistelmän lopussa onkin lainaus. Kuntaliitto on esittänyt jo, että niitä hallituksen suunnittelemia säästöjä ei tule niissä määrin tapahtumaan, vaan korkeintaan puolet. Ja kaikkinensa nämä niin kutsutut säästöt tulevat tulevaisuudessa näyttäytymään lainana, mitä me sitten lapsiltamme ollaan nyt lainattu. Hehän siinä joutuvat maksumiehiksi. Näiden aiemmin mainitsemieni ongelmien vuoksi oppimisvaikeudet koulussa tulevat lisääntymään ja se lisää sitä koulun puolella tapahtuvaa tuen tarvetta ja tukitoimia. Erityistä tukea tarvitsevien oppilaiden määrä lisääntyy. Erilaisten sosiaali- ja terveyspalveluiden määrä lisääntyy. Työttömyys kasvaa. Verotulot heikkenee. Ja huono-osaisuus siirtyy sukupolvelta toiselle. Näitä 90-luvun laman jälkeä korjataan meidän lapsissamme edelleen. Joka viides käyttää mielenterveyspalveluita. Ja tätäkö me nyt halutaan tehdä 2015-luvun lapsille? Me vain kaksi kädessä vastustamme jyrkästi tätä. Ja me ollaankin tehty kansalaisaloite, mulla on se tässä mukana, vastustamaan lapsiryhmäkoon kasvattamista. Tähän voi tutustua, se löytyy netistä. Käykää allekirjoittamassa, jakakaa eteenpäin. Myös täällä mulla on niitä mukana paperisina. Voi allekirjoittaa. Vaikutetaan yhdessä. Monissa kunnissa, tähän just kirjoitin, Helsinki, Hämeenlinna, Kotka, Seinäjoki, Tampere, Turku, Uusikaupunki ja Valkeakoski. Nämä on päättäneet olla noudattamatta hallituksen linjaa. He pitävät lapsiryhmäkoot ennallaan sekä tarjoavat oikeuden varhaiskasvatukseen ihan kaikille. Mitkä ne olivat? Helsinki, Hämeenlinna, Kotka, Seinäjoki, Tampere, Turku, Uusikaupunki ja Valkeakoski. Niitä on 8 kuntaa jo.
Ja osissa kuntia on sitten päätetty säilyttää toinen ja mennä toisella linjalla. Eli eriarvoisuus kyllä nousee. Tehdään kaikkemme, ettei lapsilta leikkaa. Jätän nämä.